Tervetuloa kolmannen Tornimakasiinin pariin. Viikon verran, niin kuin kaikki varmaan huomaa, mua on pidetty kasvatuslaitoksessa ja edelleen tätä hommaa harjoitellaan. Nyt on saatu venytettyä 10 senttiä, katsotaan missä ollaan syksyllä. Tänään meillä on ensimmäinen vieras tälle kaudelle, Crocodilesin päävalmentaja Henri Kotanen, tervetuloa kylään. Kiitoksia. Lähdetään vaikka liikkeelle tuosta torstain ensimmäisestä kotipelistä, jossa Butchers pistettiin katolleen 28-7, mutta oliko se vielä sen näköistä, mitä sä haluat sen pelin olla? Ei se vielä ollut sitä, mihin meidän peli pitää mennä. Että kyllä siellä vielä parannettavaa oli, mutta sitten taas niin kuin 2 pistettä saatiin jäämään Pohjanmaalle, niin se oli se ensimmäinen tavoite. Mutta kyllä tästä vielä reeniä on paljon eessä, että päästään vielä pelaamaan pelejä eteenpäin ja saadaan ne 2 pistettä joka pelistä kotiin. No silloin meillä olisi kauden lopussa sitten jo aika paljon pisteitä, mutta ensin pitää varmaan kerätä sen verran, että ollaan siellä 4 sakissa. Paikalla oli myös katsomossa Juhalaito. Paavo, mitä jäi käteen torstain ensimmäistä pelistä? No joo, mä jotenkin odotin Porvolta parempaa panosta siihen peliin. Että ne kuljetteli palloa siinä, mutta maalialueen lähestymällä tuli isoja ongelmia saada sitä palloa eteenpäin. Mulla oli vähän kovemmat odotukset ja mä odotin, että ne olisi tullut niinku vielä fyysisemmin, mutta jotenkin ne oli niin koomeissa, että näki, että se oli niille eka peli ja meillä oli toinen peli. Et kyllä siinä on vaan iso ero näin keväällä. Jart, se oliko siinä sun mielestä sitä, että meidän puolustus oli hyvä vai oliko se vaan pelkästään Porvoon hyökkäyksen tehottomuutta? No varmaan molempia, mutta kyllähän meidän puolustus oli aivan eri kuin mitä Roosters-pelissä. Ja mä tiedän, pitäisi varmaan kysyä päävalmentajaltakin jotain, että mitä se mielipitää, kun se on meillä vieraana täällä, että miten sä näkisit? No joo, tosiaan puolustus oli aivan eri mitä Roostersin peli, että sinänsä samoja miehiä siellä oli, mutta muutettiin sitä pelutustyyliä vähän ja pelikutsuja ja saatiin se oikeastaan se linjakuri, mistä se peli lähteekin, että kotat linjan haltuut, niin se on paljon helpompaa sitten muuten. Joo, ja Malakoodi tuli siihen mukaan. Iso mies ei haitannut, että siinä oli 2 semmoista täkkeliä keskellä, joita molempia piti tuplata, niin se helpotti aika paljon takakentän peluta ja samaten linebackien työtä. Ja odotin koko ajan sieltä Porvoon hyökkäykseltä, että no milloin sitä tulee sitä jotain muuta ja ei ne lähtenyt muuttaa sitä peliä ja mä tiedän, että siellä Oskarin pelikirjassa kyllä sivuja löytyy, että sieltä varmasti olisi voinut muutakin tulla, mutta se vähän jäin odottamaan enemmän, että sieltä olisi jotakin vielä voinut tulla. Hypätään toiseen Vaahteraliiga-matsiin, joka oli aika merkittävä viikonloppuna, viime vuoden finalistit. Roosters ja Trojas oli vastakkain Velodromilla. Tässä voisi nyt kysyä hieman Karri Kotaselta, että mitä helvettiä siellä oikein tapahtuu? Ei, se on uusi serifi Suomessa tällä hetkellä, näin sen tuulisanomista. Kyllä se on niin, kyllä Turku tulee olemaan tänä vuonna todella vahva. Kyllähän tuo eilinen peli oli jo, tämän kattelin tilastoja, niin se oli 3.–4. taputeltu jo. Sitten kaunisteltiin lukemia puolia toisin. Mitä Henkka? No kyllä, sitä kun katsoi, niin taas alkuun siihen taisi tulla aika vauhtistartti, että puntti palautettiin pohjiin ja sitten otettiin Interi pohjiin. Että niin kuin taas turnoverit ja tuommoiset niin muutti sen pelin luonteen ihan täysin. Ja toki sitten jos olet 30 pinnaa edellä, niin se on paljon helpompi pelata sitä puolustusta, kun tietää, että toinen joutuu sitä pisteitä yrittää tekemään. Että kyllä mä pidän tärkeänä edelleen sitä, että miten se peli saadaan käyntiin ja kumpi sen määrää sen tahin, miten sitä peliä pelataan. No jaetaanko mitalit saman tien ja pidetään loppukesän vapaat? Ei me niitä vielä ruveta jakaa. Kyllä me lähdetään haastamaan täältä silti. Että joo, mites sitten nyt tietenkin tässä on juhannus edessä ja hauskaa niin paljon, että varmaan kaikki reinaa hullun lailla, mutta sitten meillä on Tafti vastas kotona taas, että onko siihen ajatuksia? No se oikeastaan. Se on semmoinen musta hevonen, ettei kukaan oikein tiedä mitään, kun jenkkejä on tullut. Just näin, ja ne pelaa nyt tänään eka peli ja katsotaan mikä se lopputulos on, että siellä on 4 importtia ja sitten kotimainen runko kasassa, mutta niin kuin nytkin nähtiin, niin yhdellä hyvällä pelaajalla sitä ei voiteta, voitetaanko 4, niin se jää nähtäväksi. Että kyllä se on myös semmoinen peli, että joka on ihan tosissaan lähettävä voittaa. Päästetäänkö Henkka vetämään treenejä, kun treenaamisen aihetta sun mukaan vielä on kuitenkin, ettei ihan valmiita olla. Ei vielä takkia auki ja lähdetä juhannuksen viettoon. No. Vielä joutuu pari treenit ottaa alle. Niin. No ei mitään, toivottavasti pelaat ottaa opikseen. Eiköhän. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Onhan tässä muitakin aiheita tällekin viikolle kuin Vaahteraliigaa. Naisten SM-sarjaa pelattiin eilen Nordic Nutrients Areenalla, ja siellä meidän lyydyt pisti sitten tamperelaisia nokkaa ihan huolella. Eli jos tuli Helsingissä kuokkaa 38-0, kun se nyt oli, niin nyt sitten oli 74-0 numerot täällä. Paavo kuulutti siellä ansiokkaasti. Kerro vähän, minkälaiset fiilikset jäi itselle? No joo, ekaa peliä en nähnyt enkä ole siitä mitään videonpätkää nähnyt, mutta jos nyt katsoo tätä eilistä matsia, niin oli kyllä aika tasapainoinen suoritus. Jos katso puolustuksen pelaamista kotijoukkueella, niin olisikohan Saintsi saanut kerran tai kahdesti uudet yritykset niin kuin omilla peleillään. Ne sai muutamat uudet, mutta ne sai rangaistuksilla tuli sitten. Eli niin puolustus oli aivan jäätävä, ja jos sitten taas katsoo toiselta puolelta palloa, niin Saintsilla oli spread-hyökkäys ja mun mielestä niillä ei ollut hirveästi siihen niinku aseita. Ei pystytty heittämään. Ja taas kotijoukkueella oli Tairendi, tupla running backit, 2 rissua. Se oli mun mielestä hyvä paletti. Sillä päästiin. Ensin jyskytettiin juosta ja sitten kun Saintsi tuli oikein vastaan, niin viskattiin 18 tälle Anttilanmaaritille hienoja maaleja. Se oli toka puoliaikahan alkoi heti sillä, että eka down ja pam pam. Siitä oli kyllä miellyttävä katsoa. Ja sitten siellä oli numero 15, pisti kans silmään, tämä Leppäinen Teri, niin se juoksi kyllä aika letkeästi sinne menee. Toki siellä linja teki hyvin tilaa. Ja, mutta oli, kaiken kaikkiaan oli aika mukavaa katsottavaa. Ehdottomasti ja paljon onnistui. Ja niin kuin mä sanoin viikko sitten, että siinä on paljon hyvääkin siinä joukkueessa. Oli silloin jo Helsingin reissulla ja nyt se rupesi niinku siellä tulemaan pisteiksi taululle. Ja okei, seuraava peli ja seuraava mato koukkuun. Ja paikka päätyy asti tällä joukkueella, ei ollenkaan mun mielestä mahdoton ajatus. Ja Crocodilesin osalta viikon MVP. 5-5. Lane Shuttle. Start. Niin. Vaikea nimi, mutta 5-5 on helpompi. Niin, ei siinä ollut, niin, ei siinä ollut kahta sanaa kyllä. Se oli tämän pelin kuningas. Ja seuraavaksi sitten harpataan ihan toiseen aiheeseen, eli mennään cheerleadereiden juttuihin. Viime viikolla ansiokkaasti kerroin, että kausi on taputeltu, mitä vielä. 2 ryhmää oli mukana Power Parkissa cheerleader-kisoissa, missä oli muistaakseni noin 1400 osallistujaa. Ja molemmat ryhmät sijoittuivat aika hienosti, eli hopeita tuli. Hopea ei ole häpeä tässäkään tilanteessa. Jatketaan tästä sitten vielä sillä, että nimeä ei ole annettu tälle makasiinille vieläkään. Nyt viimeistään nämä ideat tänne näin, niin saadaan nimi tähän ja voittajan nimihän palkitaan. Onko tämä nyt tässä ja mehän aloitetaan juhannus sitten tästä. Eikö se ole juhannuksesta? Tää on juhannus alkaa näin. Mikä tää on? Tää on Jussi. Juhannukset.